Russell Crowe elokuva vinkkiä taas. The next three days. Seuraavat 4 päivää. Elokuva Crash-ohjaajilta. Ja hienosti toteutettu juoni. Kadekoria on thrilleri kautta draama, kesto 2 tuntia 7 minuuttia, valmistus vuosi 2010. Näin. En tykkää oikeastaan näin pitkistä leffoista katsella, mutta se oli ihan positiivinen juoni. Onko sitten juu, miten pitkälle menisit, jos kaikki niinkö vuosi elät tai jotain rakastat, pitäisi pelastaa Oscar-voittaja. Kyllä, tässä se selviää. Miten pitkälle sinä olisit menossa valmis elokuvalle? Joutuu pikkusen antaa. No en mä tiedä, ei tää nyt pitkä viitta ennen olla, mutta 4/5. Pari tuntia siinä sai hyvin aikaa istuskella. 4/5. The next three days. Kyllä. 4/5.